ja 6-3 Toni Nurminen Hyvinkään Uvaan, Teräskolmio VV, ja sitten lähdetään yksi jo joukosta pois, Sven Uvaan siellä ei näy, eli oliko se sitten Pekkarisen Irmaa ei viivalla näkynyt? 4-5 numerolla Samu Pohjola ottaa tänne paikalle. Kävi jo hetkä. Susanna Korpela, Rasmus Tykkylä ja Minna Ulmala ja Jenna Suppula sitten viivalla ja lähettää ja toteuttaa toimivaltaansa. Tiukkaa taistelua, että sitten Minna Ulmala näyttäisi taittavan ensimmäisenä ja nyt on vähän niin kuin pölyn puolesta. Lakista pölyä puolestaan. Kuotias Hartola-lainen, Eläkylä Racing Viiantilla kuljetus Simo. Kiitti Hartola, Emi Motorsesa, Teksysmän Autoservice, äiti ja isä. Panu Pettonen, Lumain urheilautoja. Jotain ongelmia sisältä lähtee sitten Rädyn Jossi erittäin hyvin 3-2-numerolla Eerolan Antti kakkospaikalle. Jossi Räty, mutta on kuitenkin opiskelija Kostasta koneesta. Kotka ja Ruudin 17-vuotias opiskelija Uhdista Antti Kotka. Laapotti ja Lehtinen seuraavina. Eli voittaja finaaliin. Kakkonen kolmas sijoitus erään. Kolmannen kakkoseen, nelonen mitonen ykköseen, niin kertoo tuossa pois. Olisiko se sitten ollut Ahokkaan onni, joka vedettiin sivuun ja kuka sinne kärkeen muu kuin Juholan Manu nappaa sen heti tollanen 2.30 metriä. Kilpillä arkia vedetään Manua 17-vuotias Ollulalainen. Kakkospaikalla tulee yksi numerolla. Kolmas paikalla
Tällä lähdön jälkeen tulee vesiauto, jolloin
22 on keskeyttäneenä tuolla. Eli nyt kuulemma, jos... Harjulla jotain ongelmia jäi Viirulle. Matilainen kärkee Nieminen kakkoseksi, Karhula kolmanneksi, Mäkinen neljänneksi, Heikperilläkin jotain ongelmia. Harjulta. 304 on tuo kalusta. Päijät-Hämeen urheiluautoilijat Sierralla ja kolmas tänään Risto Karhula, Mäntyharjun moottorikerho, Mokul, Motorol, Golfi, Mäkisen, Pekka. Thank you.
hetken aikaa kakkosena, sen jäi luukku auki ja sieltä tullaan. Yeah.
kapteeni valtaansa ja lippusta lähetään. Lippu piilosta veto. Oho, kovaa mahinaa sieltä lähtösuoralla. Ensimmäinen suksis, koksis ja ruksis. Kohta tie haittaa. Thank you.
taitaa olla tuolla kuvanen puolella vähän. Ennen käy ylärakkoon.
Kyllä Rakkola ja Sykkälä tuosta kakkospaikasta kovaa naisten luokannut Thank you.
vauvasti, kolmas milja vaan. Kukkilainen. Juhola sai vähän tälliä tonne etupyöriin, pyörä näyttää sitten sun. Tänne kuudes on tänään numerolla 6, Matilainen 7. Venä Härkönen, Töykeri, Henriluoto, Saarinen. Neljän sakissa, kun on jo suora välillä paikka. Ja sitähän me ruvetaan sitten tavoittelemaan. Tavoittelu alkaa sillä, että Töykeri on tärkeä Härkönen kakkoseksi. Pois. Mä kerron tällä lähtenä.
Välierä taitaa, vaikkei tästä lähdöstä lähtis yhtään. Vaatii hirveän kasakuskia. Talosen Harri. Ja sitten onkin vähän niukempaa keskikielari tässä vaiheessa siihen kakkospaikalle. Kolmasena näkyy todella moottorilla. Last time.
Kaikille teille, ketkä mahdollistivat tämän kilpailupäivän, suuret kiitokset. Se on yhtä finaalilähtöä valmis vaille. Ja muistakaa sitten heinolalaiset, että 20. päivä syyskuuta kuluvaa vuotta aitaan sitten Järvi-Pekka rallia. Silloin jälleen moottorit pärähtää koppiautojen puolelta. Se on aivan varma. Ja nyt lähetti. Tiukkaa on, kaikki on siinä metrin sisässä ja kuka sieltä sitten muikattaa kohdassa. Joni muikattaa. Nähdään sitten viimeistään Järvi-Pekka rallissa syyskuun 20. päivä.